hyvinvoinnista vielä sen verran, että siinähän ei koskaan ennusteta. Eli mä pidän siinä rajan, että minä en halua ennustaa. Mä koen sen sillä tavalla, että se ennustaminen, että mitä vaikka vuoden päästä tulee ihmisen elämässä tapahtuu, koska se ihminen kuitenkin itse luo koko ajan sitä omaa elämäänsä. Hän on voinut tässä hetkessä ajatella, että okei, vuoden päästä mä haluan tällaisia asioita elämään. Mutta jos se sielun suunnitelma on jotain muuta ja hän muuttaa sitten se ajattelu joksikin muuksi, niin koska me luodaan koko ajan sitä tulevaisuutta tietyn raamin mukaisesti, toki siellä on suunnitelman mukaisesti, niin se on väärin, jos minä sanon sen ikään kuin sen hetken ajatuksen, että joo, että kyllä se kuule, näin sä tuut menemään ja näin sä tuut tekemään, että mun asiani ei ole tosiaan ennustaa sitä. Ja enkä tiedä, onko se oikein edes ennustaa. Niinpä. Ja jotta se toinen hoidettava ihminen ei lähde toteuttamaan sitä vaan sit niinku määrämuotoisesti, mitä joku olisi ennustanut. Tulee niinku tuosta mieleen se, että kun ihminen vanhenee, niin sitähän niinku muuttuu koko aika ja sitä kautta ne suunnitelmatkin muuttua ja olosuhteet muuttuu, tapahtumat muuttuu ja se muuttaa ihmistä. Kyllä. Ja sehän on niinku hieno asia, että ihminen muuttuu elämänsä varrella, toivottavasti koko ajan kehittyy parempaan ja marinoituu vaan paremmaksi, että sitä kautta ei voi välttämättä edes tietää, mitä haluaa jossain kohtaa tai mitä suunnitelmia on. Joo, ja elämän arvot voi muuttua. Niin kyllä. Eli se, että yhtäkkiä kokeekin sen niin, että en minä tämmöisiä asioita enää elämässäni tarvitse. Mä oon aikani jo näitä katsellut ja kokenut tätä asiaa. Nyt mä haluan mennä eteenpäin. Että ne vaan niin lakkaa olemasta. Ne on ollut jossain elämänvaiheessa todella tärkeitä. Ja ne on vienyt sit niinku ne arvot esimerkiksi eteenpäin ja on elänyt niiden mukaan. Mutta toki varmaan arvot kestää niinku kauemmin kuin joku suunnitelma tai tavoite tai tämmöiset, mutta nekin voi muuttua. Joo, varmasti ehkä ne arvot siellä on siellä sisimmässä aina ne perusarvot. Ehkä tässä voisi puhua siitä identiteetistä. Niin. Että miten mä koen itseni, millainen minä oon ja miten mä näyttäydyn ulospäin. Niin se on ehkä sellainen, että se identiteetti muuttuu sitten myöskin vanhetessa. Niin, totta. Kyllä. Itsestäni voin sanoa, että mun identiteetti on ollut aikaisemmin työelämässä hyvin insinöörimäinen. Eli minä olen ollut insinööri. Toki minä olen vieläkin sitä ajatukseltani, mutta se ei ole enää semmoinen määräävä asia. Joo, ja eikä semmoinen pääidentiteetti tavallaan voi ajatella. Kyllä, joo, niinpä.